Terve! Mä oon salkunhoitaja Heikkilä Taalerilta. Analyytikko Vileen Inderesiltä. Mika, me ollaan saatu katsojapalautetta. On pyydetty tekemään listata kolme asiaa siitä, mitä asioita sä katot, kun sä etit yhtiöitä. Mitkä on ne kolme tärkeintä kriteeriä yhtiöitä analysoissa, mikä on niin kuin hyvän yhtiön tunnusmerkit toisin sanoen. Me ollaan molemmat tehty oma lista. Aloita sä, mikä sulla on ykkösenä? Mä lähden sieltä eräällä tavalla osakepoimien isosta asiasta, eli yritän löytää sellaista megatrendiä tai toimialaa, joka kasvaa joka tapauksessa, joka on siis mukana tässä muutoksessa. Tänä päivänä se voi olla tietoturvaa, se voi olla digitalisaatio, se voi olla energiaa tai jotain tämän tyyppistä. Aina on hyvä muistaa, että se ei ihan välttämättä, joku yhtiö voi vaikkapa UPM10 on menestynyt viimeisen 10 vuoden aikana erinomaisesti, vaikka se on myynyt paperia ja sellua, jotka ei ole ihan hirvittäviä kasvubisneksiä. Mutta on mukavempi olla, tai kaupungistuminen niin kuin kone, on mukavempi olla sellaisessa toimialassa, jonka sä tällä hetkellä, kun sä analysoit, niin sä uskot, että tää kantaa sua joka tapauksessa, että siellä alla oleva kysyntä kasvaa. Just näin. Mikä sulla oli lista ykkönen? No, mulla on itse asiassa suht aika sama. Mulla on markkinan kasvu, markkinan houkuttelevuus. Joo. Sen markkina on yksinkertaisesti, sen pitää kasvaa pitkällä aikavälillä, jos yhtiö haluaa kasvattaa voittojaan. Siis sä et loputtomia voi ottaa markkinaosuutta, siellä tulee raja vastaan ja samaten tulee kannattavuudessa raja vastaan. Kyllä. Sä et niiden kautta sitä voittoa ei voi loputtomia saada. Se, että se markkina kasvaa, se luo sille niin kuin liiketoiminnan kasvulle sen ja tuloskasvulle pohjan. Ja yleensä se myös johtaa siihen, että se kilpailudynamiikka on paljon terveempi. Yleensä nämä kaikkein pahimmat ongelmat kilpailudynamiikassa on just toimialoilla, missä ei ole kasvua, missä joudutaan verisesti taistelemaan sitä pienestäkin markkinaa. Hinnalla tai jollain muulla menee just tämä mainitsemasi joku paperisektori on erinomainen esimerkki laskeman kysynnän olosuhteissa, niin kaikki voi pahoin siellä. Kyllä, kun kyllä. Taas kasvavassa markkinassa tyyppi finanssisektorin varainhoito, missä on sisäänrakennettu kasvu siitä, että varallisuusarvot nousee, sinne valuu uutta pääomaa koko ajan, kun ihmiset vaurastuu, niin kuin vaurastuu muuten, niin sulla liikevaihdot kasvaa ja kaikki voi hyvin, ei ole mitään ihan ylenpalttista hintakilpailua kuitenkaan. Joo, ja sehän on oikeastaan se erään tavalla osakeihmisen, joka pyrkii löytämään niitä megatrendejä. Sen takia, että tämä on niin mielenkiintoinen työ, että se ei ole vain tunnuslukujen analyysiä tai tilinpäätösanalyysiä, vaan itse asiassa sun pitää välillä sparrata koko maailmaa, yrittää löytää uusia asioita, kuunnella robotiikkaa tai kuunnella mitä kummallisimpia asioita ja löytää sieltä sellaiset asiat, jotka uskot, että tähän suuntaan maailma on menossa ja sitten tiputtautua siihen seuraavalle asteelle, eli ruveta hakemaan niitä firmoja. Mikä sulla on kakkonen listassa? Mulla on kakkonen ehkä se kaikkein tärkein asia, eli se kilpailuetu ja ennen kaikkea se kestävä kilpailuetu. Aika yksinkertaisesti mun mielestä, jos yhtiö haluaa tehdä ylituottoja, pitkällä aikavälillä tienata paremmin kuin muut, niin sen pitää tehdä asioita paremmin. Se on tämmöistä kilpailuetuja. Sen kilpailun pitäisi mielellään olla kestävä, semmoinen niin kuin vallihauta, mistä Buffett aina puhuu. Semmoinen vallihauta, minkä yli kilpailijat ei voi tulla. Se on helpommin sanottu kuin tehty. Joo, just näin. Yleensähän ne perustuu, puhutaan brändeistä, skaalaeduista. Välillä voi liittyä liiketoimintamalleihin tai jopa yrityskulttuuriin, mutta siis Helsingin pörssissä on tosi vähän yhtiöt, millä on kestävä kilpailuetu. Yksi kestävä kilpailuetuyhtiö on mun mielestä Rapala itse asiassa. Rapalan brändisalkku on ihan älyttömän vahva ja siinä on selkeästi kestävä kilpailuetu. Sääli sinänsä, että yhtiö ei pystynyt kapitalisoimaan sitä, mutta niin, tämä on oikeastaan se mun kaikkein tärkein. Mikäs sulla kakkonen? Menee samantyyppiseen. Mä ehkä vanhana hallinnonlukijana, yrityksen hallinnonlukijana pistäisin strategia. Siis jos mä katson firmaa, niin toi kilpailuetu tulee sen kautta, että firma on tehnyt ymmärrettävästi, selkeästi, systemaattisesti ja se tietää, mitä se tekee. Niitä asioita, että se luo sitä kilpailuetua. Että se pärjää siinä kilpailussa. On se sitten esimerkiksi niin, että se on hintajohtaja, se tietää olevansa koko ajan, mutta sitten se ei lähde pomppiin mihinkään muuhun. Tai se on esimerkiksi silloin vahva brändi, niin silloin se vahvistaa sitä brändiasemansa koko ajan ja pitää huolta, että se brändi pysyy siellä niin kuin omalla tasollaan. Mä en pidä sellaisista yhtiöistä, joiden strategia on jotenkin epäselvä, ne ei tiedä mitä ne tekee, koska sijoittajana on helpompi, kun sä yrität tulevaisuutta ennakoida, niin katsoa miten se historiassa on mennyt. Se on ainoa tietolähde, mitä sulla on. Jos se firma on huononakin aikana pärjännyt eikä hyvin, niin silloin sä huomaat, että sillä on kilpailuetua. Se toteuttaa sitä samaa ehkä toimialaa tai strategiaa, niin sä voit vähän ennustaa siitä tulevaisuutta.
Ehkä yhden asian vielä nostaisin esille. Tietysti oikein pitkässä juoksussa, jos sanoo, että sijoitat 50 tai 100 vuodeksi, niin voiko yhtiön sijoittaa, koska maailmahan muuttuu koko ajan. Ehkä sijoitusyhtiö Berkshire Hathaway voi, koska se on muuttunut. Mutta Apple meinasi mennä nurin jossain vaiheessa, 80-90-luvulla oli vaikeuksissa, Nokia oli todella isossa vaikeuksissa. Mm. Et mikä tahansa yhtiö, jollei se muutu, on innovatiivinen ja on niinku valmis reagoimaan nopeasti, niin ei välttämättä pysy siinä kilpailussa. Harva kilpailu ei tule kestävä, varsinkaan teknologian nojaava. Juuri näin. Ihan selvä. Juuri näin. Kohta kolme. Mä uskaltaisin väittää. Mä pelkään, että meillä on sama tässä. Mulla meinaa yritysjohto. Aika yllättävä, niin mullakin. Siis mun mielestä ihan selvä, siis hyvänkin yhtiön niin voi huono johto pilata. Se on sen laivan kapteeni kuitenkin. Monta kertaa sanotaan, että ei yksi ihminen tee. Yksi ihminen valitsee oman tiiminsä ja se näkyy, heijastuu kaikille. Yes. Yksi, se laivan kapteeni näyttää suunnan organisaatiolle, tekee ne suuntaviivat ja luo sen yrityskulttuurin myöskin, että meneekö se alaspäin. Sillä on iso merkitys. Sillä on ihan älytön merkitys. Ja siis ei se ole sattumaa, jos mietit, ketä Helsingin pörssissä on hyviä toimitusjohtajia. Mietitään vaikka heitä, mitä aikaisemmin on tässä sunkaan puhuttu, mutta siis mitä mulla tulee mieleen, Kari Stadig, Janne Larma EQ:sta, Amersportsin Takala. Kaikkien näiden tuotot on ollut ihan osakkeiden tuotot on ollut todella, todella hyviä. Ei ole sattumaa. Ei. Ja sijoittajana taas, kun sulla on se historia, mitä vastaan sä pelaat, jos johto on ollut ajan tasalla heikkoina aikoina, kertoo myös huonoista asioista, on niin kuin rehellinen niissä, niin sä pystyt myöskin luottaa, että jos tulee vaikeita aikoja tai yllätyksiä, niin niiden yli luovitaan kovin helposti. Just näin. Kyllähän tuohon vielä tavallaan johtoon liittyen myös yhtä lailla tärkeä on huomioida se omistajarakenne ja hallitus. Totta kai niistä ollaan aikaisemminkin puhuttu. Ne on tavallaan, koska nehän kuitenkin kuka sen palkkaa, sen toimitusjohtaja, ne hoitaa sinne. Hallitus ja omistajat on vastuus siitä, että hallitus on oikea. Ja hallituksella on äärimmäisen tärkeä tehtävä valita oikea toimitusjohtaja. Ja sparrata ja olla sitten myöskin erimielinen, haastaa sitä toimitusjohtajaa, jos tehdään oikeita asioita. Niin, eli jos sulla on yhtiö, missä on hyvä hallitus, hyvä, ennen kaikkea hyvä toimitusjohtaja, silloin kestävät kilpailuedut ja se toimii kasvavan markkinalle. Onko meillä aika home run? Siinä se on. Ja sitten yksi asia, arvomies ei muista, valuaatio. Kato se arvostus. Yritä löytää aikoja. Tietysti näytä yhtiötä, se kotiläksy on hyvä tehdä aikaisemmin ja sitten kun tulee huonot ajat, kun niitä aina välillä tulee, niin sitten sä tiedät mitä ostaa. On aika helppo kaivaa se ostoslista sieltä laatikosta ja todeta, että noita mä oon kirjoittanut aikaisemmin 2 vuotta sitten ja nyt mä ostan noita yhtiöitä. Kyllä se hyvääkin yhtiötä, jos maksat liikaa, niin se tuotto jää huonoksi. Ei siinä, vaikka se hyvä laatu suojelee sua jonkin verran, mutta kyllä se tuotto väistämättä jää huonoksi. Hyvä muistaa, että hyvä yhtiö ei ole sama kuin hyvä sijoitus, mutta hyvä yhtiö on tietysti kivempi omistaa huonona aikana, että ei tule suuria tappioita ainakaan sitten. All right. Jatketaan näiden etsintää ja toivotetaan hyvää äitienpäivää kaikille äidille, omalle ja myös muille. Hyvää äitienpäivää.